Niin, niin siis se, että niinku, jos ollaan tilanne, että äidit on niinku just tapettu, niin ei voi rotata. Ja kun mulla oli semmonen, että ne oli just kuollut kyllä, mutta siis joo. Sinne kerkesi sitten tulee freesi veivi, kun meillä kesti sen verran pitkään siinä. Just se. Se meni ihan oikein kyllä, se olisi tota, just tolle. Niin siis silleen, että periaatteessa niinku jokin olisi pitänyt mennä sinne, missä Ashe on, Joni olisi pitänyt tulla sinne, missä mä olen. Oho. Joo. Tuossa äsken, koska Taikonin piti lähteä sieltä sen omalta jutulta. Oikeeta tuli. Tupla chainas puhun. Niin siltä, kun Taikonin piti tulla äsken antaa mulle uusi puppi, koska mulla tuli äde ja tuli sieltä mulle puppi. No, mutta siinä vähän hajosi se pakko. Niin, siis. Just kun, koska Jonin piti mennä antaa Ashelle puffi. Tai jotain vastaavaa. Siis mun mielestä silloin kun tulee Angelikki, niin sen puolen se buffi replenisi niin äijä vois niinku vaan tulla jeeso. Et se niinku itsin tarvitsen rakate aika paljon niinku muihin paikkoihin, että... No mutta niin, et sä joudu, enhän mäkään äsken joudu. No ei siinä mun mielestä pitäis niinku oikeesti niinku... Ei nää Angelikit on oikeesti niinku tosi soft. On. Ja siis mun mielestä se riittää ihan täysin hyvin, että on 20 euroa. Ui vittu, tuolla on paljon. Koska jos, siis näitä soneja ei voi jättää niinku yli 10 sekunniksi yksi. Joo, ei niinku, oho. No, kato, refresh sattoi buffi, kato saaks sä superia. Noni, eteenpäin. Mulla aina vaan tulee lukeen toi supersarket muutama. Se onko tässä niinku jollain tietyllä tavalla toimii B-hoppaaminen? Tai tämän skating. It's a thing. Joo, mutta kun mä en oo tiiä. Se tota, toimii pienemmässä muodossa varmakilla kanssa. Mutta ei läheskään yhtään. Jumalauta! No teleporttaa aina ton mun knife trickin niinku läpi. Jätäänkö puffia sulle? Joo. Hämmentä. Nyt tulee baby taas. Tuli että deployed. Muut satuvat buffa. Yes. Oho, mä en oikeesti tuu juuri. Thanks. Ah, heavy ammo. Toki, just tänne. Yes, yep. Mä kolmoselle tarvii buffin. Joo, mä tuon. Tää on lortas toi saatana osa. Me sinne kakkoselle nyt. Tää nyt tulee uudet peilit. Joo, nyt pitää ottaa buffia ihan pitomäkkiä. Saatana. Saa buffi. Yes, nois. Tarviiko joku? Ei tähän hätää. Joo, Ashe kävi antaan paikan näkössä. Joo, tuki tänne vaikka. Mä tuun sinne ottaa. Vitko sä? Joo. Se on kuollut. Joo. Mikäs? Voisi käydä tossa Taikonin luona vaikka. Joo, puhun 4 sekunnin päästä. Voit tulla käymään sen jälkeen täällä vaikka. Tai Joni voi tulla tästä sinne. Mä voin tulla nyt sinne. Niin. Ja koska mullahan ei oo mikään kiire, että ollaan äänen ja mulla on nyt tulee vei. Tänne tuli. Niin, mulla tulee. Mulla ei oo puppia sitten näihin äneihin. Mä tuun. Kuka voi tulla antamaan buffi? Oho, täällä tarvii buffia nyt. Niinku heti. No, täällä on situation, niin täällä kolmosella. Mä tuun nelosen. Joo. Kolmosella saman tien. Täällä on vieläkin pieni. Nice. Buffi ja sitten voitte lähteä liikenteeseen. No väärä. Se kun mä oon vahingossa ammuin, mä voin sijaan, niin mä en saa. Oh fuck. Oho!
sinne on tulossa backupia. Kalsalla on kaikki ok. Mä menen takas ykkösen. Nopee vaan takasin. Ykkönen on tyhjä. Nois. Hyvä. Joo, kolmonen on kanssa clean. Mä menen kakkos. Otanko buffi täs välissä? Saa kakkosille antamaan buffi. Yes. Angelikit tulee sitten seuraavaksi. Joo, tulee kakkosen. Angelikit. Ei, kun tukku ykköseen, lol. No, no mulla on tällainen buffi seuraavassa puolella. No mitä? Tänne tarvitsi tänne kolmoselle puuttia. Joo. Ei toki etere. Joo, mä vaihan sun kolmoselle, kun sä meitä auttaa. Ota puffi tästä jo. Joo. No mennään loppuun just. Yes. Nice. Missä Angelicat on käynyt? Ykkönen ja joku. Kolmonen. Tuu käymään Joni täällä nelosella nopea. Joo. Otetaan Salsa puhki mun loppuun kanssa. Ei, tulee just tein. Tuli Angelic tänne. Oi, paska mä en kerro sanon puhki. Niinku että. Perfect. Toi, just kun mä olin saanut sen buffin, niin toi Angelic katosi, kun mä en saa sitä. Joo vittu terve. Joo, sanoin, mutta pitää kiesä. Mulla ei oo kolmosella buffia sitten. Mä tuon aikaa tähän. Okei. Mä joukkaan tästä itsekin. Okei. Okay. Voi vittu. Ei sitä tarvi ampua, kun mä oon tässä jo valmiin. Se vaan lisää. Ah, Joni ei saa sitä buffia. Ei, mulla on, mä sain jo. Baby. Kakkosella on Angelikin. Yes. Mä tuun. Menkää sinne. Mä pidän tätä kolmosta täällä. Sitten kun se Vavin on hoitanut siitä, niin sit voi siirtyä sinne, missä on Angelicit. Joo. Siinä on jonkun aikaa se Vavin. Jep. Just silleen yhden puhtiin. Niin saatana. Hei täällä, pakkosella. Mä voin tulla tosta. Ykkösen puhtia. Ei kun nelosella mitä. Joo, nelosella. Kerkääks sä voisi tulla ihan pitun mega nopea käynyt. Ykkösen voi antaa. Ah, keskellä on. Nyt on keskellä on. Sinne! Mistä te menet kaikki? Sieltä. Ihan siis meto. Mulla ei oo heavy ammoa yhtään. Helma on. Äijät! Hello! Oh, tää on russa anglikke. Joo. Me pitää ottaa. Tiettäkö mitä me tehdään nyt? Tää irti! Buffit. Missä ne on? Buffit. Otoin mä kaikille tää. Jotaanko muuten meidän pitää lähteä tästä vielä kuuteen eri suuntaan? Salsa saa nyt. No joo! Voimaa mahdollisimman vaikeesti. Sitten. Kertaalleen taakse. Nyt tulee vaan ihan järkyttävästi kannalleen. Infinite Wave Defense. En tiedä. Mä en kokenut uudelleen. Eihän nyt olla vaan aktiivisi tuolla muualla. Tuo Angelic täällä missä mä oon. Mä varmaan saa sitä täällä machine gun. Eiköhän mä älä, jos et mene mun luotien eteen, niin mä voin ampua sen. Pisu on, jos se kyllä kävelee joka ikisen laakin eteen, kun se käveli mun luolenkin eteen. Otetaanko uusi? Kun mä aloitin streippata. Otetaanpa. Joo. Miten me tehdään tää tällä kertaa? Mä en tiedä. Pitääks meidän mennä tonne? Tunneliin. Ei, tää tulee toki. Tää tulee mölliä koko ajan. Vai pitäisikö meidän yhden juosta jonnekin? Angelicia meidän apua taas tulee. Mä voin käydä kattoo mitä tuolla on. Noniin, joo hyvä. Heti kun toi Angelicia. No meillä on vielä yksi ressi toksui, tähän mennään vaan. Ainakin yksi. Luvan heti kun toi Angelicia kuolee. Ei täällä... nois. Ei oo enää. Ole vaan kuutellut, nyt kyllä suhisee siihen malliin, että mitä täällä tapahtuu. Ai, että mä oon niin. Skippaamaan rohkeaan. Jee, lähti. Ei, sulla siinä. Mä jotenkin luulin, että tossa sulla pitää. Free loot! Se on beauty consecrated mine. Hei, kato, Grips of Exaltation. Mulle sama. Jonkun...